käynnissä 081. Älä puhu siihen! Pitäkää ne kädet ylhäällä! What is this? Sattuupa sopivasti, että pamppukyttäkin on paikalla. Get down! Perttu, tässä ei tapahtunut vielä mitään peruuttamatonta. Laita se ase pois. Vitut laitan! Mitä mä oon tekemässä? Se henkilö, mitä se kuulee, mitä se näkee, mitä se aistii, tuntee, ajattelee, mitä se kokee. Mä rakennan roolin aina sydämellä ja haluan niin nähdä sen silmin ja kokea, mitä siellä on. Take your time, fall in line someday. Että semmoinen joku niin tutkiminen ja ilmaisu on ollut heti lapsesta asti olemassa. Kiinnostus. Olen ollut hirveän kiinnostunut niin ihmisistä ja ylipäänsäkin niin maailmasta, että mitä täällä on. Millainen paikka tää on oikein elää ja mitä me ihmiset ollaan. Kukkis, sinun matkasi talossa päättyy nyt tähän. Nyt sun on todella aika näyttää, mitä sun päässä oikein liikkuu. Ensi kerralla voi olla jo myöhäistä. Älä anna meidän pettyä. Mua kiinnostaa se tarina sen henkilön takana. Kaikki yksityiskohdat ja nyanssit. Mua kiinnostaa skandiroolit. Hello. Also in English. In the light of the recent studies, we have no reason to believe that the wildfires are man-made. On the contrary, they are all part of the natural facing of forests. No kyllä parasta on leikki, se hetkeen uppoutuminen ja ajan unohtaminen ja yhdessä tekeminen. Sä oot lääkäri. Toi on niin crazyä. Sä oot Eevi aina ollut niin crazy. Minä? No lukiossa sä joit sen siiderin abirekassa, sitten sä olit reilillä ja nyt sä oot lääkäri. Sä oot ihan sekoboltsi. Mä olen Sara Welling ja tää on mun showreel. Oliko S huono? Eikä se nyt varmaan yksi joku S. Se oli vähän sellainen shiellä.